vanhoja vehkeiden kanssa ollaan leikitty jo reilu 15 vuotta. Ja jossakin vaiheessa sitten Kurikan Markus soitti mulle ja sanoi, että toisitko sä maanvuotterin tyskön. Ja mä olin sitten yksistä niin tuolla Huhtamäkin puistossa sen kanssa. Ja siitä se alkoi sitten ja siitä sitten täällä ollaan oltu. Ja ei ole koskaan yritettykään koota mitään oikein isoa porukkaa. Mutta tällainen pieni yhden päivän juttu, niin ihmiset vähän näkyy mitä on ennen. Mitäs nämä koneet kaikki niinku tekee, on tehnyt? No, tärkein työhän niillä on ollut aikaisemmin, jotta tuo puimakoneen pyörittäminen, mutta sitten on pyöritetty sirkkeliä ja pärähöyliä ja kaikkea tämmöisiä, että mikä nyt on pyörittämistä tarvinnut, jauhomyllyjä, mitä milloinkin. Se on helpottanut kumminkin, kun ne on ollut ennen käsikäyttöisiä vaan, niin on saatu moottorilla pyörimään, niin homma on nopeutunut ja helpottunut. Kysyä tuosta vesikoneesta. Se on jäähdytysjärjestelmä siinä. Jäähdytysjärjestelmä. Siellä on pumppu, mikä kierrättää sitä, että imee pöntöstä veteen ja sitten yläkautta purkaa takaisin sen vähän lämminneen veteen sinne säiliöön. Se kiertää siihen. Minkälaisiin teollisiin koneisiin näitä on niinku käytetty sitten vielä? No kyllähän niitä on isompia moottoria ollut jossakin semmoisissa pienissä pajoissa ja tämmöisissä verstaissa lautaksilan kautta pyöritetty sitten. Ja siellä on ollut yksi iso moottori ja sieltä on ollut remmi sitten semmoisella valtaaksella, mistä on sitä haaroitettu eri koneelle. Niin semmoisessa on käytetty kanssa. On useampi työkone pyörinyt samalla moottorilla siellä.